Hartsa valittisi? No joo, mä valittisin esimerkiksi bioenergia-asiakkaille tällainen, missä on pitkät linjat, niin kiinni vaahdotettu putki sinne. Kyllä. Sinne. Ja sitten on ihan uudenlainen tämä Viper-putki, missä on energiatehokkuus ihan omaa luokkaansa. 2 kertaa parempi kuin perinteisissä eristeissä. Nämä 2 on mun valintaa. Tämän meidän perinteisen tuotteen ihan asennettavuuden takia, mutta sitten taas toisaalta energiatehokkuuden puolesta niin Viper olisi mun ykkösvalinta. Eli asiakkaille Viper. Joo, Viper ehdottomasti. Ja nythän on hyvä, että valinnanvaraa on. Jos on isompia kohteita, suuria aluelämpöverkostoja, missä viedään lämmitystä ja käyttövettä kilometrikaupalla rakennuksesta toiseen, niin Viperi on siellä. Mutta sitten jos puhutaan, että meillä on omakotitalo, autotalli, matka, niin standardituote nelireikäisenä quattro-tuotteena varmaan on sinne sopiva. Joo, sopii varmasti oikein hyvin. Kyllä. Ja bioenergiapuolella tai kaukolämmössä, niin kuin tiedetään, niin kaukolämpö käyttää kiinnivaahdotettuja teräsputkielementtejä, niin siellä taas, jos taloliittymiä tehdään taipusilla putkistoilla, niin siellä myös perinteinen kaukolämpö luottaa sitten siihen kiinnivaahdotettuun rakenteeseen, niin myös se meiltä löytyy sitten. Niin on. Jokaiselle jotain. Näin juuri.